Kierroksella tuuli on koko ajan ollut nyt myötäistä. Ja siltä se näyttää myös Koilahden kohdalla. Burks 6-6-2 ja Taika Koilahti on kilpailussa kakkosena. Neljännen kierroksen hyppy Koilahdella oli yliastuttu ja vahvasti tulee jo pitkälle. Kato mitä riemua täällä on nyt Lahdessa. Taika Koilahti pituushyppy paikalla ja myötäistä on 3,5 tähänkin. Menee tuuli lukemaksi, tuuli tulokseksi, mutta on kyllä todella pitkä. Nyt tuli pitkä hyppy. Taika Koilahti on vedossa, on kyllä hyvässä lyönnissä. Sieltä niin myötäisee. Tämä on tuulitulos, mutta tulos on hei 6,79. 6,79. Suomen ennätys on 6,85. Ringarobo. Kaikkien näköjen kakkoshyppy on Johanna Halkohalla juuri tämä 6,79. Myötätuulitulos, mutta kertoo siitä kapasiteetista, mikä Taika Koilahdella on.